Tervehdys sinne koteihin. Se on joulupukki tässä taas. Mukava takan loimu tuossa ja pädikädessä, niin katsellaan taas näitä Jarkko Aholan joulukalenterivideoita. Nyt on sitten vuorossa luukku numero 8 ja katsotaan mitä täältä löytyy. Onko se Jarkko ollut taas tuhma? Vai kyltti? Niin. Sä rytmii tässä. Miltä tuntuu nämä uudet biisit ekaa kertaa yleisö edessä? Hyvältä, nyt on kiva soittaa, että tulee uutta fiilistä, tiiäksä vetää. Aina kun ne vanhat biisit, ne menee sellainen, okei, mä osaan tänne. Ja sitten vähän tulee sellainen, että tykkäisikö sitä kukaan. Kun itse vähän niin soittaa sitä liikaa. Sitten osaan niin nähdä ja kuulla yleisön kantilta, mutta sitten kun tuo uusi biisi heti on, niin kun ei tästä ainakin tykkää. Paitsi ne omat biisit tietysti, se on eri asia. Se oli heti sellainen, kelpaako tämä kellekään? Mutta ainakin aplodit oli kannustavat ja hyvät. Kelpasi soittaa. No niin, siinä Jarkko-poika soitti omaa musiikkia, joka on kiva asia, mutta nyt on kyllä pakko Jarkolle sanoa, että puhu vähän hitaampaa ja artikuloi paremmin. Tee niin kuin joulupukki tekee, niin ihmiset saa selvää siitä, mitä puhut. Minä en tajunnut yhtään, mitä sinä tässä sanoit videolla. No mutta muuten ihan hyvä. Hyvä oli meininki ja svengi tuossa kappaleessa. Nähdään taas ensi luukussa.